Täältä ei löyty vaikka mitä! Good morgonella! Mulla on saavuttu Joensuuhun ja tänään sukelletaan aarteita. Ei mitään tahansa aarteita, vaan semmoisia aarteita, mitä ihmiset on edellyt tuolta sillalta tänne Joensuuhun. Ja mä todistan teille, että tästä ei nimittäin tule mikään hukkareissu, vaan me löydetään varmasti jotakin. Nimittäin mä aloitan tän heti tässä lähtömetreillä tuosta. Näin! Siinä on ensimmäinen aarre. Ah, 10 senttinen. No niin. Äyset pois. Heti tuli löyty 10 senttinen. Mä en oo tosissaan tässä ikinä aikaisemmin sukeltanut. Joten nyt pitää vähän tehdä jääsärkemishommia ja sitten mennään katsoa, että mitä sieltä löytää. Mä kerään tänne pussiin kaikki oikeastaan mitä mä löydän. Mitä saan tolleen liikkeelle. Niin. Sitten voidaan katsella aina. Mä tuun tänne ylös. Kattelee ja fiilistelee, että mitä on löytynyt. Ja tää on sitten itsensä. Tää on Joensuun rautatiesilta ja siinä liikkuu jonkin verran kevyen liikenteen porukka, että sieltä voisi olla pyöriä, skuutteja, rahaa näköjään. Sitä ei oikein tiedä mitä sieltä löytyy. Eihän siinä mitä, nyt lähdetään sukeltamaan. Klassikko. Mä luulen, että siinä on vatskut sisällä, mutta ei tää hirveen juotavalta vaikuta. Sitten polkupyörän lukko. Missä polkupyörän lukko, niin siellä on myös polkupyörä. Sitten tää on joku laiva. Tää on tämmönen laiturihaka-systeemi. Tätä en tiedä mikä tää on. Joku rautamätikkä. Tää on joku jousi. Se on koko osa, vaan mikä tää? Thank you.
Tulipa muuten mieleen semmonen, kun tulin tuolta vedestä, niin tsekattas tätä. No, siis homman nimihan, että tää ei oo hirveen terveellistä, että tää jäätyy. Elikkä se kaikki ilma, mitä mä hengitän tuolla sukelluksessa, niin se tulee ton kautta. Elikkä tältä pullosta tulee niinku no se 300 baaria painetta, sit se tää niinku alentaa ja se alentaa se paineen niinku pieneksi, että se tulee täältä niinku sitten tämmöisellä niinku hengitettävällä tahilla. Mutta sit kun se jäätyy tää masina niinku nyt on vähän tapahtunut, niin sitten tuota se nätoi. Siinä saattaa tapahtua kaksi asiaa, kun tää jäätyy. Yksi loppuu ilmantulo kokonaan, tai toinen sit se lähtee tuota pörpöttää, että se niinku tulee vaan sieltä niinku silleen läpi. Se jos se tulee pelkästään läpi, niin se on hirveän vaarallista. Se vaan kuluttaa paljon happea, mutta siellä pystyy samalla hengittämään, kun se vaan menee niin kuin ylimääräisesti siitä ohi. Mutta sitten jos lopettaa ilman tulemisen, niin se ei ole hirveän hyvä. Tähän on semmoinen systeemi, mikä erikoismielellä esimerkiksi oli, että tähän tulee semmoinen päälle semmoinen numiikka, mikä on täynnä jäätymisen esto nestettä, niin sitten se ei jäädy ollenkaan. Niin jos näitä talvisukelluksia tekee vielä lisää, niin saattaa olla, että Jannen kannattaisi hommata semmoinen alentaja, missä olisi jäätymisen estonestettä. Aika hurjan näköinen. No, mutta hyvin se pelitti tämän verran. Ja tsekatkaas, mitä saatiin aikaiseksi. Jonkun mielestä se on rytölejä, mutta toisten mielestä se on aarrekasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pyörää ja skuutti. Mä en päässyt edes ton sillan puoleen väliin. Ja tuota, rupes pimeytymään, niin sit jouduttiin keskeyttämään nää sukellukset. Mutta varmasti olisi löytynyt ainakin tuplamäärä sieltä, jos olisi sukeltanut koko systeemi. Siinä viimeisessä kasassa, missä oli nää paraskuntoisimmat pyörät, niin tuota, siinä oli vielä 3 pyörää. Mä otin siitä vaan 2 päältä. Nyt päästään klassikoihin. Elikkä käyrä sarvikko, jonkinlainen lamppuviritelmä tässä, mistä tietää klassikko, niin tässä työkaluboksi. Luultavasti on vielä työkalut sisällä. Eipä aukko, koska toisella puolella puuttuu toi homma. Sitten toinen klassikko, nopsa, eikä poni, eikä jopo. Mikä tää nyt saattaa ollakaan, mutta tämähän on ihan prima. Jos jostakin näistä rungoista pitäisi lähteä vältää, niin tää olisi varmasti varma valinta. Aina tulee priimaa, kun tästä tekee. Elikkä tää nyt esimerkiksi oli siinä kasan päällä. Näistä lähetään, niin tämähän on ihan ajokunta. Vähän iso vaihe silmässä. Tätä kun alkuvauhtia. Joo, elikkä tää on yksi paras kuntoisimmista pyöristä, mikä täältä löytyy. Tää ei suinkaan viimeinen, vaan tämä on viimeinen. Tää ei ole ihan yhtä hyvässä kunnossa, mutta tuota, tääkin on sanotaan melkein ajokunnossa. Ketju taitaa olla vähän, tai kyllä tääkin saattaa liikkua. Joo, kyllä tällä ajetaan. Täällä on vähän tiukempi polkia. Ja sitten aarresukellusten klassikko, eli skuutti. Tuota, skuuttihan ei miksikään, vaikka se olisi vuoden tuolla pohjassa. Erittäin menestyksikäs sukellusreissu. Ja toivottavasti tykkäsit T-Logista. Muista laittaa kanava tilaukseen, jos tykkää tämmöisistä. Tänne voisi tulla toisessaan uudestaankin sukeltaa ja fiksata joku näistä pyöristä erikoismiehen kanssa. Tää V-Log oli tämmönen. Nähdään seuraavassa. Morjens!